Ja se on Retroykä täällä, morjes. Kesä 2020 pelit jatkuu taas, eli siis pelit, jotka tekee mulle kesäfiiliksen, niitä pelataan nyt tässä kesäkuussa tällä kanavalla, ja yksi näistä on ikävä kyllä Turtles 1, eli TMNT, Teenage Mutant Ninja Turtles, Nesillä. Tämähän on siis pahamainen peli siitä, että tää on, no, ihan laadukas ja hyvin tehty peli, mutta niin törkeä vaikea, että siis tästä ei loppujen lopuksi niin kuin oikeastaan kukaan tykännyt siitä syystä. Mä kyllä pienenä yritin tykätä parhaani mukaan tästä, koska mä olin ihan järjetön Turtles-fani. Mulla oli Turtles 2 itsellä, mulla ei ollut tätä ikinä. Ja Turtles 2 on yksi varmasti ehkä jopa parhaiten NES-pelejä, ainakin mulle henkilökohtaisesti. Mutta tää taas... Oikein tämä näyttää hyvältä graafisesti ja pelattavuus on hyvä ja sinänsä niin kuin tässä ei ainakaan niin kuin parin ensimmäisen kentän aikana ole mitään vikaa, niin se vaikeustaso, mikä sieltä sitten niin kuin lopulta iskee kasvoille, on ihan tautisen järkyttävää. Ja se niin kuin pilasi tämän pelin itse asiassa niin kuin tosi monilta. Eikä varmaan niin kuin juuri kukaan itse asiassa vetänyt tätä läpi lopulta, mikä on tietenkin niin kuin aina todella huono merkki, että peliä ei pääse läpi. No, tämähän oli tietenkin totta kai monessa NES-pelissä ongelma, että vaikeusastetta oli aivan hulluna liikaa. Mä en oikein ymmärrä sitä sen ajan filosofiaa, että okei, tämä peli on tosi lyhyt, tehdään tästä niin vaikea, ja aina kun sä oot kuollut tarpeeksi monta kertaa, sä joudut aloittaa koko pelin alusta, niin se ei haittaa. Mun mielestä se on typerä filosofia, koska siis enemmän sä pelaat sitten sen pelin vaikka 10 kertaa läpi. Jos mä olisin omistanut tämän, niin tämä on ollut semmoinen, että okei, tämä vaikeutuu, mutta tästä ei tule ihan tautisen vaikeeta. Niin Turtles-fanina mä olisin varmaan kiskonut tämän läpi oikeasti 10 kertaa ihan helposti, koska ensinnäkään mä en saanut pelejä hirveän usein, niin sitten niitä samoja tosiaan niin kuin hinkattiin ja väännettiin, ja se on vaan tyhmä, että se peli saa sut niin vihaseksi, että sä et halua koskeakaan siihen enää, niin siis se on typerä strategia, ja koska tosiaan jatko-osat on tärkeä asia pelibisneksessä, niin eihän kukaan halua ostaa jatko-osaa, jos ensimmäinen osa on ollut aivan umpisurkea. Että siis se oli aika lyhyt katseista aikaa. Mutta näitä pelejäkin nyt tehtiin vähän semmoisella asenteella silloin, että no, se oli erilaista aikaa, sanotaan näin. Ensimmäisenä vastuksena tulee siis Bebop. Turtles kakkosessahan tämä oli vaihdettu sitten toisinpäin, että ekana oli... Ekassa kentässä oli Rocksteady, ja tokassa kentässä oli sitten Bebop tässä Turtles ykkösessä, se on toisinpäin. Ja mä muistan tästä, käytiin lukemattomia väittelyitä, että kumpi on kovempi, Rocksteady vai Bebop, ja videopelit oli yksi ase siinä, ja tosiaan ensimmäisen maailman loppubossi ei ole niin kova kuin toisen maailman loppubossi, mutta koska tässä pelissä ne oli nyt laitettu näin päin, niin se oli niin loputon suo oikeasti se väittely, muistan kyllä hyvin vieläkin. Tässä oli siis mulla se homma, että mä olin tosiaan tosi kova Turtles-fani. Ja pelasin tätä ihan niin kuin siitä ilosta, että jee, se on Turtles, vaikka se saikin mut varmasti näkemään punaista enemmän kuin vihreätä. Mä en itse siis omistanut tätä peliä koskaan, mutta meidän mummo oli oppinut tykkäämään NES-peleistä meille vieraillessaan. Ja sittenhän mummolle ostettiinkin, tai mummohan ostikin sitten NESin omaan kotinsa. Ja sitten me lapset vietiin mummolle sitten kaikki semmoisia vanhoja pelejä, joita ei enää itse haluttu pelata. Ja joku oli sitten joku ystävällinen vienyt tämän Turtlesin sinne. Joku varmaan, joka oli ostanut Super Nintendo kotiin, niin vei sitten kaikki vanhat Nintendo-pelinsä mummolle. Ja siellä oli sitten, se oli semmoinen NES-pelien kaatopaikka, siellähän olikin sitten, tai hautausmaa, ja sehän olikin sitten ihan täynnä loistavia pelejä. Muun muassa Little Samson löytyi sieltä. Se oli itse asiassa mun vanha peli, minkä meidän faija sitten vei mummolle, kun meille tuli uudempaa rautaa, niin vei sitten mummolle sen pelin, ja vieläkin harmittaa, että se on nyt sitten lähtenyt jonkun toisen lapsen matkaan, ei siis minun. Olisin kyllä ottanut sen mielelläni takaisin, mutta ei mahda mitään. Paljon muitakin NES-pelejä oli, jota sinne lähti ja sille tielle jäi. Lähti sitten jonkun mukaan sieltä. No niin, mutta eipä siitä sen enempää.
anyways, mä olin siis aina kesälomassa mummolassa, niin siellähän sitten pelattiin Turtlesia muun muassa ja monia muita huippupelejä. Huippupelejä ja vähemmän huippupelejä. No, tässä on kyllä se, että vaikka tästä pelistä ei silleen niin kuin oikeasti voi hirveästi tykätä sen takia, koska tää vaikeutuu niin tautisesti sitten, niin kyllä parit ensimmäiset kentät jaksaa kyllä vääntää läpi, koska nämä on oikeasti hyvää kamaa. Niin kuin just nämä kentät, mitä mä oon nyt tässä kiskonut läpi, niin nämä on hyvää gamaa mukaan lukien tämä kenttä, jota nyt just pelaan. Tässähän oli siis kaikki nämä 4 turtlesia pelattavana, ja niissä oli jopa väliä, minkä sä valitsit. Mä voin itse asiassa näyttää äkkiä, eli siis Rafaellolla on tää tikari, niin se on tosi tämmönen niin kuin lyhyen matkan ase. Tää on oikeastaan, niin kuin, tää on varmasti hyödyttömin hahmo kaikista. Sitten on Michelangelo, sillä on nunchat, se yltää vähän pidemmälle. Tää on loistava tää Leonardon miekka, koska se lyö sen tuota yläkautta, niin mä voin tappaa vaikka niin kuin tossa ylhäällä olevan tyypin. Näin, ja sitten tietenkin tässä nämä Leon muut hyökkäykset, jotka on loistavia. Onko nämä muut minkälaiset muut hyökkäykset? Niin se vaan menee tolleen näin. Ja sitten tietenkin Donatello, jonka kepillä sä voit vaikka alhaalla olevan tälleen koukkia kuoliaksi tämmöisen tason päältä. Sehän oli totta kai loistokamaa. Niin kuin näette, niin tossa ne lentelee mun päällä, niin Donatello tässä kepillä lätkii menemään ja tosta tiilin läpi otetaan. Me saatiin tämmönen supervoima. Mä en itse asiassa ole vielä tähänkään päivän mennessä tajunnut, mikä ton homman pointti on. Me käydään täällä hakkaamassa joku sammakko ja sitten me lähdetään pois. Me ei mun mielestä saada siitä mitään. Edes sitä kenttä, tai viholliset muuttuu vähän erilaisiksi. Ja ai vitsi sammakko. Se mua ärsyttää tässä pelissä eniten, että sitten kun toi oikeasti kuolee toi hahmo, niin sitten se on myös kuollut. Mulle se oli iso juttu pienenä, koska eihän turtlesit voi kuolla. Niin sitten jos joku hahmoista kuoli, niin sitten yleensä resetoitiin konsoli siinä vaiheessa ja aloitettiin alusta. Eli se silloin tuli vaikeasta tasoa pelaamiseen aika rutkasti vielä lisää siinä. Hei, nyt lopeta se mun piekseminen. Mut nyt tällä videolla mä en oikeasti aio mennä yhtään negatiivisiin puoliin sen enempää tästä pelistä. Kaikki tietää, että ne siellä on ja silleen mitään väliä, pidetään nyt mieli positiivisena ja yritetään pitää muistoissakin tää peli niin kuin edes jokseenkin positiivisena. Ja se jo sen takia mä en siispä sinne uimakenttään edes lähde ollenkaan, että sit kun uimakenttä alkaa, niin sitten video loppuu. Noin. Älä nyt kuole, Leo. Siis tosiaan ongelmana on se, että totta kai parhaiden hahmojen energiat on totta kai sitten käytetty loppuun hyvin nopeasti ja sitten pitää pelata Michelangelolla ja Rafaellolla. Ja nyt tulee muuten vihollista semmoista tahtia, että huhhuh. Tää taisi olla se kenttä, missä hauskuus alkaa. Ei, kyllä tää oli vielä ihan ok. Mä en tajua, miksi toi Rafaello on niin surkea tässä. Siis toi voisi olla edes silleen, että toi on jotenkin paljon nopeampi toisen tikari. Mutta siis tää on vaan niinku, tää on aika lähellä hyödytöntä tää hahmo. Ja sieltä tulee ystävämme Rocksteady. Sehän tietenkin hakataan tutulla tekniikalla, eli ollaan täällä vaan täällä laatikon päällä ja Donatellolla piestään niin pitkään. Yksi juttu, mikä tässä pelissä on se, mistä Nintendo saisi ottaa, nyky Nintendokin vielä saisi ottaa mallia, on tämä, että kun noin energiat on vähissä, niin sen hälytyskellon siitä vähissä olevasta energiasta ei oikeasti tarvitse soida kuin muutaman sekunnin ajan. Sen ei tarvitse soida niin pitkään, että sä saat jostain lisää energiaa. Nintendo, take notes. Shigeru, I know you're watching.
Kyllä. Tässä oli siis Teenage Mutant Ninja Turtles. Kiitos katselusta. Kesäiset pelit 2020. Tämä on ehdottomasti yksi niistä. Ei muuta kuin ensi kertaan.